Moikka! Tässä on nyt näyte ja esimerkki, miten saada palaute heti luistelutekniikasta jäällä ja myöhemmin pystyn tekemään tämmöisen spiikatun version, mikä voi lähettää sähköpostiin. Eli videoanalyysistä kyse, luistelutekniikkaa, iPadilla kuvattu ja tähän niin kuin ei mene kuin ihan pieni aika ja tästä voidaan laittaa pyörimään tämä mun luistelu, en viittinyt laittaa kenenkään pelaajan, eli sieltä tulee hidastettuna, nähdään miten toi luistelu näyttää tosta noin. Sitten pystytään kelaamaan tää takas täältä näin ja katsotaan sitten vaikka miltä toi näyttää täydessä vauhdissa, eli normaali vauhti, silloin se näyttää täältä näin. Ja nyt sitten kun aletaan oikeasti hiomaan, katsomaan tästä näin tarkasti täsmäpalautetta, mitä siinä tapahtuu, että päästäänkö siinä ulkoterälle. Tuossa sirkkauksen jälkeen vähän nousee pylly ylös, mutta tästä oikea jalka tulee aika hyvin tuossa noin nähdään nyt, että siellä on tommonen suora linja, ulkoterälle tommonen hyvä linja ja lähtee se puristus viemään tonne sivulle noin hyvin ja sitten tulee toi seuraava jalka palautuu taas sinne keskustaan ulkoterältä, mikä on niinku erittäin tärkeää tuossa suoraluistelussa. Hyvin pysyy pää ja peppu kasassa. Pikkusen noiden käsien liike on niinku turhaa tuossa noin, että on tässäkin parannettava. Luistelu pystyy niinku ikuisuuksiin asti kehittämään. Tästä voidaan vielä katsoa hidastettuna, tuleeko sieltä paine ulkoterä, puristus sivulle, suoristuu jalat, kädet turha. Tuossa vielä vähän tekemistä, mutta kyllä se siitä.